No niin, olemme Veittoisten suolla Iitissä. Suoalueella, jossa tehtiin maailman ensimmäinen turvemassastabilointi vuonna 1993. Siitä asti täällä on ollut koepengeri ja mittaukset käynnissä ja nyt ollaan tutkimassa tämän materiaalin pitkäaikaislujuutta. Eli täällä tehtiin niin ihan tämmöinen maailman luokassa mielenkiintoinen koe aikanaan ja sen jälkeen samalla menetelmällä on lähemmäs 30 maassa tehty massastabilointeja. Tässä on tosiaan 3 metriä turvetta ja sen alla on savikerros, hyvin pehmeitä molemmat. Ja sideaineet täällä on ollut sementti, kalkki, masuunikuona, seoksia. Eli osa sideaineesta on nurkkalkilta peräisin. Massastabiloinnin teki aikanaan YIT ja suunnittelijana ja tutkijana on ollut Viatek, nykyisin Rambola. Ja nyt käynnissä olevat tutkimukset liittyy 2 diplomityöhankkeeseen, joissa tutkitaan massastabiloinnin pitkäaikaislujuutta ja massastabiloinnin tutkimusmenetelmiä. Eli siinä mielessä hyvin mielenkiintoinen hanke. Ja nämä diplomityöt tehdään Aalto-yliopistolle ja tekijöinä on Pyry Piispanen ja Markus Melander. Tätä tutkimusta rahoittaa Liikennevirasto, YIT, Nordkalk ja Finsementti sekä Rambola. Eli mun tutkimus koskee massastabiloinnin pitkäaikaislujuutta ja ollaan Veittosten kosken massastabilointikohteella ja tämä on massastabiloitu vuonna 1993. Ja tämä on tutkittu siinä välilläkin ja nyt olisi tämmöinen niin kuin viimeisin katsaus tähän vuodelta 2016. Ja tutkitaan siis, miten stabiloinnin lujuus kehittyy ja kehittyykö. Ja ettei vaan myös niin kuin toiseen suuntaan, että tapahtuuko heikkenemistä. Ja sairauksista sen verran niin on ollut todella lujipisteitä, eli olisi viitteitä siitä, että massastabilointi on lujittunut viime kairauksista, mutta sitten tarkemmin selvii, kun tutkitaan niitä toimistolla. Niin, eli kun se on nostettu tuohon penkalle, niin se on ollut semmoista, että se on hajonnut oikeastaan siitä. Miten oikein keräillä semmoisia isoja kimpaleita?